Punainen vakoja tukikohdassa. Punainen vakoja tukikohdassa. Hat. Suojelkaa laukkua. Minä hoidan homma. Ostaa sivuun poikaseni. Yksi. Mennään. Ne on vielä päällä. Mun salkun turvassa. Mennään kokeillaan. Sä tappukaa punaista vakojaa. Ei. Sitten meillä on kyllä ongelma. No niin, iso ongelma mä oon tappanut monta vakoja. Älkää puolkaa vielä, siinä kunnia auteipahana. Jos sinä tapoit ne, niille ei ollut samanlaisia kuin pitää. Eikä pitää, kun tämä tyyppi täällä näin. No mitä, oliko olemassa Jaalia kerran puheenjohtaja? Ei. Se on sinun äitisi. Mitä? Joo. Ja nyt hän pakkii meitä. Jotenka karttareille. No puu. Tänne. Tämä vakoja on saattautunut joukkoomme. Tökki alhaalla. Näette mitä hän on tehnyt virkapelkillemme. Putsoja. Ai! Ja hän saattaa olla kuka tahansa meistä. Ei! Naps! Hän saattaa olla täälläkin huoneessa. Hän voi olla sinä. Hän voi olla minä. Hän saattaa jopa olla Plöts! Hei! Mitähän se oli päivänselvää. Hän on vakoja. Katsokaapa, hän muuttuu punaiseksi hetkellä minä hyvänsä. Näettekö, se on punaista? Ei, hetki, tuolla on verta. Hyvä on, kukaan vapaaehtoinen hakemaan sitä vakojaa? Takananne! Minun kukkakaaleni!